Tänään meillä on aiheena Juudaksen kirje. Tai jos hebreankielistä ääntämysasua noudatetaan, mikä ainakin kirjoitettuna on Jehuda, niin sen mukaan tämä olisi Juudan kirje. No sitten taas, kun mulla on toi 38 vuoden käännös, niin siinä puhutaan Juudaan kirjeestä, mutta aivan sama. Henkilö on kuitenkin sama, vaikka nimi vaihtus. Ja todennäköisesti, kun tästä Juudaasta puhutaan, niin puhutaan Jeesuksen veljestä tai velipuolesta. Hän on yksi niistä neljästä veljestä, jotka mainitaan evankeliumissakin. Matteuksen evankeliumissa muun muassa ja Markuksessa, Matteus 13. Tultuaan kotikaupunkiinsa hän opetti ihmisiä heidän synagogassaan. He olivat hämmästyksissä ja kyselivät, mistä hänellä on tämä viisaus ja nämä voimateot? Eikö tämä ole se rakentajan poika? Eikö hänen äitinsä nimi ole Maria ja eivätkö Jaakob, Joosef, Simon ja Juudas ole hänen veljiään? Ja eivätkö hänen sisarensa kaikki ole meidän keskuudessamme? Mistä hän sitten on saanut tämän kaiken? Ihmettelevät Matteuksen evankeliumissa. Ja siitä seuraava jae onkin Jeesuksen sana, jossa hän sanoo, että ei profeetta ole halviksuttu muualla kuin kotikaupungissaan ja kodissaan. Ja tämä kyllä piti paikkansa paitsi kotikaupunkiin, niin myöskin Juudan kotiin. Veljekset eivät tietojen mukaan Jeesukseen uskoneet ennen kuin hän kuoli. Mutta sitten kun he tapasivat hänet ylösnouseena, niin voidaan varmaan sanoa, että Jeesuksen velipuolet tulivat siinä kohtaa uskoon. Apostolien teoissa on tästä myöskin maininta, että puhutaan apostoloista, että he kaikki pysyivät yksimielisesti rukouksessa yhdessä naisten kanssa sekä Jeesuksen äidin, Marian ja Jeesuksen veljien kanssa. Apostolien teot 1:14. Tässä vaiheessa apostolien tämmöiseen ikään kuin sisäpiiriin on tullut myöskin Jeesuksen kotiväki ja vähän myöhemmin sitten Paavali. Ja tiedetään, että näistä kaikista Jeesuksen veljistä tuli johtajia ensimmäisissä juutalaiskristittyjen yhteisöissä. Jaakob muun muassa oli Jerusalemin ensimmäisen seurakunnan johtaja, ja Juudasta tuli perimätiedon mukaan kiertävä opettaja ja lähetystyön tekijä. Ensimmäisessä korintolaiskirjeessä puhutaan myöskin tästä. Ja tämä tausta auttaa vähän ymmärtää, millainen tämä kirjoittajan tarkoitus oli. Juuda todennäköisesti kirjoitti juutalaisille. Kyllä tämä niin kuin vahvasti siltä vaikuttaa. Eli ensimmäisille messiaanisille juutalaisille, koska kirjoittaja selvästi olettaa vastaanottajien tunteman hyvin vanhan testamentin kirjoitukset ja myöskin muita juutalaisia kirjoituksia, mikä kohta ilmenee. Kaikki kirjeen esimerkit. Joo, oikeastaan, no ei ihan kaikki, mutta melkein kaikki kirjeen esimerkit viittaa joko vanhaan testamenttiin tai sitten apokryyfikirjoihin. Tässä niin kuin useissa muissakin Uuden testamentin osissa on kyse kirjeestä, kirjoitetusta tekstistä, mikä sitten luetaan vastaanottavan seurakunnan kokoontumisessa. Kuunnelkaapa, mitä kirje voisi tänään, miltä se voisi kuulua meille, vaikkapa Juudaksen äänikirjeenä. Tässä versiossa on, minkä mä teille kohta luen, niin siinä on käännöksiä, useammista käännöksistä tekstiä. Selkeästi eniten on kuitenkin elävästä uutisesta, eli käännöksestä, mikä on vapaasti kerrottu. Mutta avaako tämä teksti teille tätä kirjettä yhtään paremmin? Mä olen poistanut tästä nyt semmoiset alkujutut sun muuta, mutta kuunnelkaapa tätä. Rakkaat ystävät, olin ajatellut kirjoittaa teille pelastuksesta, jonka Jumala on meille antanut. Huomaan kuitenkin, että minun on kirjoitettava ensin eräästä toisesta asiasta.
Haluan nimittäin kehottaa teitä puolustamaan kaikin voimin sitä muuttumatonta totuutta, jonka Jumala kertakaikkisesti antoi omilleen. Joukkoonne on nimittäin päässyt henkilöitä, jotka opettavat vastoin Jumalan sanaa, että voimme kristityiksi tultuamme elää kuinka epäsiveellisesti tahansa. Heidän kohtalonsa on ilmoitettu Raamatussa jo kauan sitten, sillä tällä opetuksella he vastustavat Jeesusta Kristusta, häntä, joka on meidän ainoa Herramme. Kuten muistatte, Herra pelasti Egyptistä koko kansan, mutta surmasi myöhemmin kaikki, jotka eivät uskoneet ja totelleet häntä. Muistatte varmaan myös ne enkelit, jotka alun perin olivat pyhiä ja puhtaita, mutta alkoivat tehdä syntiä tieten tahtoen. Jumala on sulkenut heidät tuomiopäivään asti pimeyden vankiloihin. Älkää unohtako myöskään Sodomaa ja Gomorraa ja niiden naapurikaupunkeja, joissa luonnonvastaiset himot ja siveettömyys rehottivat. Tuli tuhosi nuo kaupungit ja ne ovat nyt meille varoittavana esimerkkinä ikuisesta vaivan paikasta, jossa syntisiä rangaistaan. Väärät opettajat eivät paranna tapojaan. He elävät moraalittomasti, häpäisevät ruumiinsa, halveksivat Jumalan valtaa ja pilkkaavat enkeleitäkin. Mikael on enkeleistä mahtavimpia, mutta hänkään ei uskaltanut syyttää tai pilkata paholaista väitellessään tämän kanssa Mooseksen ruumiista. Hän sanoi vain, Herra sinua nuhdelkoon. Nämä opettajat sen sijaan pitävät pilkkanaa mitä tahansa, mitä eivät ymmärrä. He käyttäytyvät kuin eläimet ja tekevät mitä huvittaa. Näin he turmelevat sielunsa. Voi heitä. Heidän käy huonosti, sillä he ovat kuin Kain, joka tappoi veljensä. He tekevät rahasta mitä vain, niin kuin Bileam, ja ovat tottelemattomia kuin Koorah, joka kuoli Jumalan tuomitsemana. Nämä miehet häpäisevät seurakuntanne rakkauden aterian, kun he juopottelevat ja ahmivat ruokiaan ottamatta muita huomioon. He ovat kuin kuivanmaan yli ajelehtivät pilvet, joista ei saada sadetta. Lupaavat paljon, mutta eivät anna yhtään mitään. He ovat kuin hedelmäpuut, joista turhaan odotetaan satoa syksyllä. He ovat kaksinkertaisesti kuolleita, juurineen päivineen maasta poltettavaksi revittyjä. He jättävät jälkeensä vain häpeää, niin kuin likainen merivesi heittää rantaansa saasteista vaahtoa. He ovat harhateilla kuin radoiltaan suistuneet tähdet, jotka syöksyvät ikuiseen pimeyteen. Eenok, joka eli aikojen alussa vähän Aadamin jälkeen, tarkoitti myös heitä sanoessaan, Herra tulee miljoonien omiensa kanssa, hän vie kaikki maailman ihmiset eteensä tuomiolle. Silloin paljastuu kaikki se paha, mitä ihmiset ovat sanoneet ja tehneet, kapinoidessaan Jumalaa vastaan. No uudet opettajanne ovat ainaisia valittajia. He eivät ole koskaan tyytyväisiä. He tekevät mitä mieleen juolahtaa ja kerskuvat suureen ääneen. Ystävällisiä he ovat vain niille, joista toivovat jotain hyötyvänsä. Rakkaat ystävät, muistakaa, mitä Herramme Jeesuksen Kristuksen apostolit sanoivat teille. Viimeisinä aikoina tulee tällaisia hengellisen elämän pilkkaajia, joiden elämän ainoana päämääränä ovat itsekkäät nautinnot. He saavat aikaan vain jakaantumista teidän keskuudessanne, koska heillä on vain omat luonnolliset vaistonsa, joiden mukaan he vaeltavat, ja heiltä puuttuu hengenjohdatus. Mutta rakentakaa te, ystävät, elämänne entistä lujemmin pyhän uskomme varaan. Oppikaa rukoilemaan pyhän hengen johtamana. Älkää vaan ajautuko Jumalan rakkauden ulkopuolelle. Odottakaa kärsivällisesti ikuista elämää, jonka Jeesus Kristus hyvyydessään lahjoittaa teille. Yrittäkää ohjata myös vastustajanne oikeaan. Älkää suhtautuko epäilijöihin rakkaudettomasti, vaan pelastakaa heidät ikuisesta tulesta. Varokaa, ettette luisu mukaan toisten pahuuteen, vaan auttakaa heitä löytämään Herra. Olkaa syntisten ihmisten ystäviä, mutta vihatkaa heidän syntejään. Kaikki kunnia hänelle, joka yksin on Jumala.
Hän pelastaa meidät Jeesuksen Kristuksen Herramme tähden. Hänellä on alusta asti ollut kirkkaus, kunnia, voima ja valta, ja ne pysyvät hänellä ikuisesti. Hän voi estää teidät sortumasta vääryyteen, ja hän voi viedä teidät puhtaina ja täydellisinä riemuitsemaan luokseen taivaaseen. Aamen. Tässä oli Juudan kirje vähän toisin sanoin. Ainakin kun tuota 38 käännöstä lukee, niin siinä on Paavalilla ehkä muutenkin niin pitkiä ja vaikeita lauseita, että mä oon joskus löytänyt ja ihastunut tuohon Elävään uutiseen. Siihen saa pikkusen erilaisen näkökulman, ja sitten kun palaa varsinaisen käännöksen pariin, niin löytää, että tämä olikin hyvin sanottu näin. Mutta en tiedä, miltä tämä teistä kuulosti. Jos käydään tätä vähän läpi, niin kirjeen alussa on kehotus taistella tai kilvoitella sen uskon puolesta, joka pyhille on annettu. Ja nyt Juuda puhuu tässä kokemusasiantuntijana, eli silminnäkijänä, ensimmäisen polven kristittynä. Vaikka hän ei luekaan itseään apostoliksi, hän on juuri nyt tätä samaa joukkoa, ydinjoukkoa, ja on selvillä uskon ytimestä. Jopa niin, että haluaa kaikin voimin estää muita ihmisiä luisumasta kohti kadotusta. Juuda näyttää tässä tuntevan ihan hätää seurakunnan puolesta, mille kirjoittaa, koska hän päättää kirjoittaakin pikakirjeen normaalimittaisen sijasta. Hyvä kysymys on, että onko tämän kirjeen asialla tosiaankin näin kiire? Tämä on yksi hyvä rivien väli tutkittavaksi myös meille. Juuda ei kirjeen alussa kerro, miten seurakunnan pitäisi taistella uskon puolesta, mutta hän korostaa, miksi heidän pitäisi taistella. Syy kirjeelle on siis se, että seurakuntaan on luikerrellut vääriä opettajia. Ja nythän ei kohdista kritiikkiä niinkään opettajien opetuksiin, vaan heidän elämäntapaansa. Siihen, millaista näiden opettajien hengellinen elämä on. Heidän moraaliset kompromissinsa osoittavat sitten heidän teologiansakin. Ensinnäkin nämä opettajat näyttävät ajattelevan, että Jumalan armo on yhtä kuin lupa tehdä syntiä. He ajattelevat, että kun synnit on annettu anteeksi ja saatu Jumalan henki, elämää voidaan elää vapaammin, varsinkin rahaa ja seksiä koskien. Kirjeen kirjoittamisesta on parisen tuhatta vuotta, mutta meidän ei kannata maalata mieliimme etäisiä kuvia orgioista tai rikkauksilla ököilyistä. Nämä asiat koskevat samalla tavalla meitä tässä ajassa täällä koto-Suomessa. Juuda toteaa, että väärät opettajat pettävät Jeesuksen torjumalla hänen herruutensa ja hänen opetuksensa. Opetusta laimennetaan omiin tarpeisiin. Viidennessä jakeessa Juuda siirtyy varoittaviin esimerkkeihin. Mielenkiintoinen piirre muuten tässä Juudan kirjeessä on se, että tässä on erittäin paljon yhtäläisyyksiä toiseen Pietarin kirjeeseen. Hän antaa kolmen esimerkin varoittavaa kokonaisuutta vanhasta testamentista näissä jakeissa 5-10. Ensimmäiset kolme esimerkkiä kuvaavat entisaikojen kapinallisia ihmisiä, joita kohtasi Jumalan tuomio. Nämäkin esimerkit osoittavat muuten juuri sen, että Juudas tietää lukijan tai kuulijan tuntevan vanhat kirjoitukset. Näitä on luettu synagogassa tuohon aikaan. Ensimmäinen kertoo hebrealaisista, jotka kapinoivat Jumalaa vastaan erämaassa ja kuolivat sinne keskelle ei mitään. Tästä kerrotaan neljännessä Mooseksen kirjassa lisää. Tämä tapahtuma muuten, sitä käytetään kolme kertaa Uudessa testamentissa kolmen eri kirjoittajan voimin varoittamaan kristittyjä.
että ennen kaikkea Jumalan meille varaamaa pyhää ei perin ne, jotka aloittavat juoksun, vaan ne, jotka myöskin päättävät sen. Eli tämä iso jengi, joka lähti Egyptistä, heistä kukaan ei päässyt. No Mooses pääsi ja sitten Joosua, Aaron, muutamia. Mutta sanotaan, että se suurin osa porukasta, ne eivät koskaan päässeet luvattuun maahan. Jumala viivytti sitä omaa kansansa erämaassa 40 vuotta, jotta kokonainen sukupolvi saatiin vaihdettua. Kansa oli siis totaalisesti eksyksissä, eivät kompassin takia, vaan hengellisen elämän puolesta. Kultainen vasikka, epäjumalan palvelus ja moraalittomuus koituivat tämän kansan kohtaloksi siellä. No toisessa esimerkissä on kertomus enkeleistä, Jumalan pojista, jotka kapinoivat Jumalaa vastaan, makasivat naisten kanssa ja saivat sen mukaisen tuomion. Tästä puhutaan Henokin kirjassa ja ensimmäisessä Mooseksen kirjassa, 6. luvussa. Ja tässä esimerkissä tapahtui jotain luonnonvastaista, enkelien ja ihmisten fyysinen yhteys. No pysytään samassa aihepiirissä ja siirrytään suoraan 3. esimerkkiin, eli Sodomaan ja Gomorraan, jossa kuvataan näiden kaupunkien tuhoa ja sellaista kapinointia Jumalan järjestystä vastaan, mikä johti myöskin seksuaaliseen moraalittomuuteen. Jumala osoittaa tässäkin, että hänellä on luonnollinen järjestys asioille. Ja tuolla mentiin luonnottomuuksiin. Voimmekin miettiä, että onko meidän aikamme seksuaalisuudessa mitään luonnonjärjestyksen vastaista. Enkä sano tätä nyt tuomitaakseni ketään ihmistä, vaan ilmiötä ja asiaa. Ja ehkä alleviivattakseni Jumalan luomisjärjestystä. Musta on hälyttävää, että syrjinnän pelossa ei tästä näkökulmasta, Raamatun näkökulmasta, voi nykypäivänä puhua julkisesti oikeastaan yhtään mitään. Sodoma ja Gomorra sijaitsivat Kuolleenmeren eteläpäässä, semmoisella alueella, mikä on kovaa vauhtia kuivumassa. Mielenkiintoista nähdä, paljastuuko sieltä joskus jotain. Historioitsija Josefuksen kautta tiedämme, että 2000 vuotta ennen Jeesusta Sodoman ja Gomorran tuhonnut tuli paloi yhä Jeesuksen aikana. Eli 1.5 tunnin kävelymatkan päässä Jerusalemista olisi hyvin saattanut nähdä savun, joka nousee sieltä Kuolleenmeren eteläpäästä. Mutta toimiko tuo savu silloinkaan varoittavana esimerkkinä? No sitten 9. jakeessa Juuda nostaa esille vielä bonusesimerkin toisesta suositusta juutalaisesta tekstistä, eli Mooseksen testamentista, joka myöskin on näitä apokryfikirjoja. Ja siinä puhutaan Mooseksen ruumiista. Mutta niin kuin sanoin, niin tämä eikä Henokin kirja sisälly vanhan testamentin kirjoituksiin. Nämä Raamatun ulkopuolelta tulevat viittaukset vaikuttaa meistä ehkä vähän oudoilta, mutta Juudan varoitukset on täysin ymmärrettäviä hänen aikansa juutalaisille. Eikä näissä esimerkissä sinänsä ole mitään epäraamatullista. Esimerkit osoittavat, että Juudan tuomitsemien väärien opettajien käyttäytymisellä on ikivanat juuret. Kapinointi Jumalan herruutta vastaan, seksuaalinen ja ehkä taloudellinenkin moraalittomuus ja Jumalan profeettojen torjuminen. Sitten mennään toiseen 3 esimerkin sarjaan, jakeessa 11. Ne kertovat sellaisista kapinallisista, jotka johtivat muita ihmisiä väärään suuntaan. Näissä esimerkkeissä ja tapauksissa korostuu esimerkin voima, eli semmoisen ominaisuuden, mikä aina opettajalla on, esimerkin voima. Juudas aloittaa Kainista, joka tappoi veljensä kateudesta. Tämä esimerkki kertoo meille, että vääriä opettajia voi motivoida kateus, aivan kuten Kainia,
Kateuden sävyttämä opetus vaikuttaa väistämättä sanomaan ja sitä kautta myöskin kuulijoihin. Meillä on tietysti kaikilla ihan, voisi sanoa, luontainen taipumus vertailuun. Puhutaan nyt sitten vaikka ulkonäöstä, palkasta, viehätysvoimasta, varallisuudesta tai vaikka jumalasuhteesta. Mutta kun katseemme on Kristuksessa, vain hänessä, silloin murenee kateudelta aiheet. Kain huomasi, että Herra piti enemmän Aabelin uhrista. Ja sekö suututti Kainia? Mutta mitä Herra sanoi Kainille, kun hän lähti etsimään, että missä olet? Herra sanoi Kainille, että miksi olet vihastunut ja miksi kasvosi ovat synkistyneet? Eikö ole niin, että jos teet oikein, voit kohottaa katseesi, mutta jos et, synti väijyy ovella. Se haluaa sinut valtaansa, mutta hallitse sinä sitä. Hallitse sinä sitä. Näin Herra sanoo Kainille. Mutta olipa kysymys sitten vaikka ylistyksestä, tavasta rukoilla, armolahjoista, puhumattakaan tavallisen elämän asioista, niin ei pitäisi olla mitään syytä vilkuilla, mitä sivulla tapahtuu, miten toiset menestyvät tai etenevät. Katse olisi aina syytä pitää Kristuksessa, niin meillä ei olisi tätä kateuden murhetta. Voi heitä, sillä he kulkevat Kainin tietä ja heittäytyvät palkan tähden Bileamin eksytykseen. On tämä 11. jae, eli näki ja Bileam, minkä nyt päästiin, ei kyennyt kiroamaan Israelia. Moabin kuningas Baalak pyysi Bileamia kiroamaan Israelin, kun näki tämän kansan tulevan omien tiluksiensa tai maansa reunoille. Mutta Bileam oli tässä kuulijainen. Hän ei tuon Mooseksen kirjan tekstin mukaan lähtenyt kiroamaan, vaan kuunteli Herran ääntä. Mutta sitten myöhemmin hän houkutteli heidät epäjumalan palvontaan ja seksuaalisesti moraalittomaan elämään. Hän ei siis suoraan kironut, mutta johdatti heidät tuon kiroukseen. Tämä on ehkä minulle tässä kirjeessä semmoinen mielenkiintoisin tai kummallisin kohta, että kun mä luin tuota neljättä Mooseksen kirjaa tästä Bileamista, niin en mä löytynyt Bileamista oikein mitään moitittavaa. Mun mielestä hän vastasi niille kysyjille, jotka kuningas hänelle lähetti. En minä voi toimia Herraani vastaan, että mä sanon sen, minkä Herra minulle sanottavaksi antaa, ja niin hän teki. No sitten hän kyllä jossakin vaiheessa, kun ne toiset kysyjät tuli, niin hän sanoi ensiksi niille, että en tule. Mutta sanoi sitten, että jääkää nyt kuitenkin myös te tänne yöksi. Tahdon saada tietää, mitä Herra vielä puhuu minulle. Että jos nyt kuitenkin, jos se Herra miettisi, sanoisi jotakin toista, mä en tiedä, onko tämä sitten semmoinen, että no kahtellaan, kysytään uudestaan, josko se sitten lupaisi. Ja sitten hän aamulla Herra sanoi, että no lähde heidän mukaansa, mutta sano heille, mitä minä sun käsken sanoa. Sehän niin kuin myöntyi siihen. No sitten Bileam hyppäsi aasin selkään ja aasi rupesi väistelemään näkemäänsä enkeli, mitä Bileam ei nähnyt, mutta aasi väisteli. Ja kun Bileam sitä ruoski, että mene nyt siitä, niin loppuviimeksi aasi rupesi puhumaan. No me voidaan tästä kohdasta jatkaa keskustelua vielä ihan lopuksi, että missä kohtaa teidän mielestänne Bileam sortui ja ryhtyi rikkomaan Jumalaa vastaan, mutta joka tapauksessa ilmestyskirjassakin puhutaan vielä Bileamin opista, joka lyhykäisyydessään tarkoittaa sitä, että uskon elämässä tehdään kompromisseja. Että Bileamia syytetään siitä, että hän rahasta rupesi miettimään asiaa vähän toisin. Teki kompromissi. Meillä kaikilla on varmaan kompromisseista omakohtaisia kokemuksia, varmaan joka päivältä. Mutta Juudan kirja varoittaa näistä. Ja tämä varoitus, mistä nyt tänään luetaan, niin tämä toimitettiin siis pikakirjeenä seurakunnalle, jolle Juuda kirjoitti. Musta tuntuu, että
kirkkomme hengellisille johtajille on käymässä vähän nyt samalla lailla kuin Beleamille. Muodollisesti asiat on kunnossa, mutta opetustehtävästä on luovuttu ja annettu se yhteiskunnalle. Eli Raamatun ulkopuolelle. Meillä on nykyään tosi paljon kompromisseja Raamatun ja ajan hengen välillä yhteiskunnassa. No, tästäkin, tämäkin olisi hyvä aihe jatkaa sitten tämän jälkeen. Mutta niin, mennään eteenpäin. Toi kolmas tyyppi tuossa jakeessa on Koora, joka johti kapinaa Moosesta vastaan. Ja kapinan seuraukset oli muille ihmisille aika katastrofaaliset. Jumala suuttu Koorahin kapinasta ja antoi vitsauksen. Ja jo siinä pienessä ajassa, minkä se vitsaus vaikutti, niin kuoli 14 700 ihmistä. Eli esimerkit kuvaavat väärien opettajien asenteita, ylpeyttä, itsekkyyttä, kateutta, ahneutta, vallanhimoa ja piittaamattomuutta Jumalan tahtoa kohtaan. Yhteen sanaan kiteyttäen voisi sanoa, että näiden opettajien itsekeskeisyys osoittaa, etteivät he seuraa Jeesusta toisin kuin väittävät. He saavat aikaa hajaannusta ja helmättömyyttä, minne ikinä menevätkin. Jakeissa 7 ja 18 Juuda nostaa varoituksista uusimman. Sen antaa apostolit. Pietari, Johannes ja Paavali ennustivat, että seurakuntiin tulisi vääriä opettajia vääristelemään hyvää sanomaa Jeesuksesta. Heidän varoituksensa itse asiassa toistaa Jeesuksen varoitusta samasta asiasta. Mä meinasin lukea myöskin noin, no mä kerron kohdat. Toinen Pietarin kirje 2. Alusta 3 ja että Johanneksen ensimmäinen kirje luku 4 myöskin alusta ja toinen Timoteus kirje 3 9 luvun alusta. Mutta tuo Jeesuksen varoitus kuului Matteuksen evankeliumissa näin, että varokaa vääriä profeettoja. He tulevat luoksenne lampaiden vaatteissa, mutta sisältä he ovat raatelevia susia. Hedelmistä te heidät tunnette. Ja sitten vielä apostolien teossa Jeesus kertoo apostoleille, että minä tiedän, että lähtön jälkeen teidän keskuuteenne tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä. Ja teidän omasta joukostanne nousee miehiä, jotka vääristelevät totuutta vetääkseen opetuslapset mukaansa. Valvokaa siis. Loppukehotuksessaan Juuda palaa alkusanoihinsa uskon puolesta taistelemisesta. Ensimmäinen keino välttää tuho onkin pitää huoli siitä, että omat asiat ovat kunnossa Jumalan suhteen ja että rakentuu uskossa, toivossa ja rakkaudessa. No, tunnetusti paras keino välttää sairaus on huolehtia terveydestä. Juuda sitoo luontevalla tavalla koko uskon elämämme pyhään kolmiyhteyteen. Jeesuksen Kristuksen arvo. Se johtaa iankaikkiseen elämään. Jumalan rakkaus on kaiken perusta. Ja Pyhän Hengen osallisuus vaikuttaa meidän rukoukseen. Sitten siinä on vielä mainintoja kristittyjen yhteydestä. Miten meidän pitäisi kehottaa auttamaan horjuvia. Ja ehkä siinäkin pääjuttu on, että syntiä tulee vihata, mutta synnin tekijää rakastaa. Seurakunnan tulee rakentua sitoutuneen rukouksen kautta, mikä tapahtuu pysymällä Jumalan rakkaudessa, eli olemalla hänelle kuulijainen. Tämä rakennus pysyy kunnossa, kun seurakunta odottaa valppaana, että Jeesus palaa ja tuo oikeuden ja armon. Ja kun seurakunnan jäsenet toimivat näin, he auttavat toinen toistaan pysymään uskollisena Jeesukselle. Ja tämähän on suoraan rohkaisua meidän kaltaisille yhteisöille. Kirje päättyy uskontunnustuksen luontaiseen voimakkaaseen ylistykseen ainoalle Jumalalle, joka on pelastanut meidät Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta ja joka varjelee kansaansa ja estää sitä joutumasta liian kauas hänen armostaan. Eli uskova on turvassa. Kun luottaa häneen ja on juurtunut häneen, ei tarvitse pelätä vääriä opettajia.